Hei, minä olen teknologiajohtaja Matti Kauhanen APPltä. Maailmamme energian kulutusta voidaan vähentää kahdella tapaa, tekemällä vähemmän tai tekemällä tehokkaammin. Me uskomme, että kun maailman väestöluku jatkaa kasvuaan, tekemällä tehokkaammin on se ainoa kestävä vaihtoehto. Teknologialla on tässä valtava merkitys teollisten moottoreiden ja taajuusmuuttajien kohdalla olemme olleet mukana kehittämässä alan energiatehokkaimpia ratkaisuja, kuten reluktanssi- ja kestomagneettimoottorit, pienihäviäiset komponenttiteknologiat ja topologiat, mutta tämä ei yksin riitä. Teknologian rooli ylettyy myös läpi koko prosessisi elinkaaren. Suunnittelusta, mallinnuksesta, ja mitoituksesta prosessien optimoituun ajoon ohjaukseen. Vaikka sinulla olisi alan parhaat laitteet käytössäsi, mutta esimerkiksi mitoitus, kytentätaajuudet, moottorisäätöparametrit ja sovellusohjaukset, jos ne eivät ole kohdillaan, voi energiatehokkuus kärsiä tästä huomattavasti. Yleistyvä digitalisaatio ja teollinen tekoäly voi auttaa ottamaan kaiken irti prosessistanne paikanna ja hyödynnä toimintanne piilopotentiaali entistä tehokkaammin. Erinomainen ensiaskel tähän on lähtötilanteen kartotus. Ole yhteydessä meihin. Katsotaan yhdessä, kuinka voimme auttaa teitä parantamaan energiatehokkuutta jo tänään.